tuolla luki äsken, että tie olisi muka poikki. Onkohan se oikeasti poikki? Kuulostaa niinku kummalta, että jos tie olisi poikki, niin miksi tuossa olisi niinku 50 rajoitus laitettu erikseen? Että tuolla vaan aikaisemmin luki, että tie olisi poikki. Ja sitten oli joku kiertotien merkki, mutta mehän ei nyt lukee siinä tie poikki, saatana. Mites tää on lätkästy poikki? Onko se sitten sortunut lisää? Onko tää sitten sortunut lisää, perkele tää tie? Siis onks nyt vittu tällaisen pienen montun takia nyt lyöty tie poikki? Haistakaa nyt vittu ihan oikeesti. Runkkarit, perkele.